Moi! Terve YouTube! Eli tässä on minä, Android Gameplays ja LQ1. Eli tällä kertaa me pelaamme tätä hiton Geometry Dashia. Kuten näette, minulla on aika noobit tyypit. Olen vastikään ladannut tämän. En ole vielä tehnyt yhtään maata. Ja aloittakaamme Stereo Madness. Olen kyllä 100% no oikeastaan back on track. Kielkku voit puhua. Juu, nyt lagi, koska koska Recordable lagittaa vähän, niin se on... Oho! Sori, mä oon vähän nuubi tässä. Elkku. Mitä niinku mappia sä pelaat? Joo, mäkin pelaan sen. Mä nyt näytän, miten pelattu tää helposti läpi. Mut mä vedin siinä viime päivityksessä ne kaikki nää ekat maat läpi. Ok. Vittu kun lagi. Anteeksi kielenkäyttö. Ei, tossa on yksi tommonen päivä. Ja siis Elkulla ei ole oma kanavaa. Onhan. Ai YouTubessa. Mutta mä teen videoita. Jaa, selvä. Hitto kun nyt lagia pahasti. Niin, koska sä et tee videoa. Nuubi. No sulle ei lagia, mä vedän tän silti läpi, vaikka mulla lagi ihan Mä hirveä. vedän vikaa maata. Ok, joo, ja saat korkeintaan 4% läpi. Juu, en nyt, koska pakko keskittyä omaan. Juu, sori, mä oon nyt ilkulla yötä. Ja se oli Elkun pikkusisko. Jep, nyt lähtee läpi. Nyt menee läpi. Hyvä. Jep. Mulla ei nyt saada lakasta ja vikaa maata. Hitto. Vittu. Mä oon siis jo kertaalleen vetänyt tän läpi. Mäkin oon vetänyt. Jebulis. Pulis. Pinis. Hitto make. Voin mä vedän tryovista. Nyt vedetään läpällä Electroman Adventures. Siitä on vasta. Tää on mahdotonta tässä Mä pelaan tryovista. Mä vedän... No selvä, mäkin vedän kokeilen Drya. Ja sanon, että Elkun pikkusisko on hyvin ärsyttävä. Vai mitä, Elkku? Geometry Dashissa on muuten sitten ihan hirveä hyvä. Vittu. Kokeillaan sitten vaikka Polar Geistia. Ja siis kokeilemme tässä videossa kaikkia mappeja. Kuten tämä oli vähän niinku preview. Vittu. Vittu. No seuraavaksi vaikka Base After Base. Vittu. Lagging. Ja siis jos haluatte, että mä
alan tekemään Minecraft-videoita, niin sanokaa vaan. Vaikkakin mulla ei tällä hetkellä ole yhtään tilaajaa tai katsojaa minun videoissani. Joten olen hyvin onnekas. Tämä Recordable on siis ihan toimiva, jos siis sinulla on Android ja olet tehnyt sen nettiä. Tää pitäisi tehdä tietokoneella silleen hienosti. Pitää ladata aktivaattori. Hyvä. Vittu. Niin siinä oli Base After Base ja vähän se Can't Let Go. Se on 4, se on vaikea. Vittu. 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 Se on siis ihan... Nyt on Jumperin vuoro. Yes. Ja siis sanokaa vaan, jos te haluatte jotain muita pelejä. Clash of Clansia ja Geometry Dashia. Kyllä mä sit voisin tehdä Arcane Legendsistäkin ja... niin. Ja siis jos mä aion tehdä Minecraftista, niin mä siis lataan sen kokonaan. Siis koko version. Ai sun kännykkä. No, milläs muullakaan mä teen näitä videoita? Mä saan ohjeessa. Ok, nyt puhutaan vaan kännykkäpeleistä. Minä ja Elkku ollaan siis sovittu nyt, että me valvotaan vähintään 4 asti aamulla. Juu, mutta en todellakaan tee video siihen asti. Nyt vaikka Time Machine. Sitten kun mä oon nää kaikki näyttänyt, niin mä lopetan tän videon. Vitullani. Vidullani. Jos mä oon vetämässä tätä. Menikö läpi? Ei! Pausis 13. Vittu. Vittu. Siinä oli vähän Time Machinea. Sitten Cycles. Vittu. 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 No siinä oli vähän Cyclesia, sitten X-Steppia vähän. Tyn. Tässä on muuten sit ihan paras musa. Ei mä voin vetää pitkään, mä oon niin hyvä siinä. Ai X-Stepissä. Niin on. Pistä pois. Kalle mä eten pitkään mitään. Joo, mulla on sit vähän parempi kännykkä kuin Elkulla. Elkulla on jo vaan joku Samsung Galaxy Young. Niin, se on tuosta S1. Ok, mut se on ihan sukka. Mulla ei tää nyt. Niin kuin sä olet itekin valittanut. Enhän. No oot se silleen vähän No niin. Joo, siinä on vähän glitterfunkia. Theory of everything. I don't know that, but I think it's cool. Vittu. Kato.
sen saanut päähän? Mä tiedän. Kuka lähetti? Saan. No, kirjoita, että miten niin. Et kirjoita! Miksi? Kirjoita vaan, että miten niin. Mä oon hereillä ja sitten Et. Sano vaan, että miksi kysyt. Joo, niin. Joo, eli yksi ton tyttöystävä kysyi, että mun elkku vlogaako, ja mä haluan, että se sanoo vasta, että ei. Koska se on olo, jos se tietää, että me tehdään pelivideoita. Joten tämä nyt tästä, ja moikka!